Moro. Tällä videolla mä kerron siitä, että mitä mä pelaan ja millä mä pelaan. Pitää varmaan heti alkuun mainita sitä, että mä en pelaa ihan älyttömästi. Kevät, kesä, niin en pelaa ollenkaan. Ja sitten syksyllä ja talvella mä pelaan jonkin verran silloin tällä. Mä oon ehkä enemmänkin silleen niin kiinnostunut peleistä. Mä luen joka päivä melkein peliuutisia. Ja sitten esimerkiksi jos pelaa jotain Age of Empires, mä tykkään tehdä niitä mappeja siinä, sitten käydä sitä peliä jo, eiköhän tää ollut tässä kärrysmoodissa joku sodantaja, ja sitten vähän aikaa naputtelee sitä ja pistää slow motionit päälle, ja sitten vaan, eiköhän tätä ollut tässä puolivuodessa tässä. Mutta joo, tää on helpoin tätä aihetta lähteä tekemään, miettimään silleen, että millä laitteella ja mitä tällä hetkellä. No niin, ensimmäinen laite, PS1 Classic, tää on hakkeroitu, mä pistän joskus Suomen tutoriaali ulos. Että jos teilläkin on tämmönen laite, niin saatte tekin kaikki pelit. Aika yksinkertainen, mutta aika hauska juttu. Joo, mutta erikään kysyn, ihan sama. Mutta täällä mä pelaan Tony Hawk 2, sitten välillä Wormsia kavereiden kanssa. Tää on enemmän semmonen laite, että joo, että ollaan vähän tuolla kavereiden kanssa viihteellä ja pelataan erilaisia pelejä. Mutta Tony Hawk 2 oikeastaan, ja Tekken 3 tietysti ja 2. Villen kanssa otetaan aina matsia, ja kyllähän se tietää, kuka se voittaa. Joo, mutta oikeastaan ne muutamat pelit on tässä. Ja joskus tulee pelattua, onhan se Crash Bandi, semmonen autopeli. Joo, siinä se, otetaan seuraava. No niin, sitten on Xbox 360. Tällä mä pelaan. Tääkin on enemmän sille viihdekäyttö, että kaverit kanssa pelataan tähän. Aika paljon mulla pelejä. Mutta Left 4 Dead 2 on oikeastaan split screenillä tuon lankomiehen kanssa viimeisimpiä, mitä ollaan pelattu. Jotain Guitar Heroa tai vastaavakin on tullut pelattu. Mennään seuraavaan, kun en mä täällä hirveästi pelaa. Sitten tää PS4, tällä mä oon viime aikoina pelannut Battlefront 2 ja Battlefield 1 ja sitten jotain yksin pelejä, esimerkiksi Tomb Raideria. Niitä mitä yleensä saa nyt PS Plusin kautta kerran kuussa pari peliä, ja nyt mä otin sen pois, koska yleensä se meni tossa siihen, että käynnistin sen kerran kuussa, että sai ne pelit. Ja sitten en oikeastaan pelannut. Varmaan tässä syksyllä taas rupeaa jotain pelaamaan. Jos on jotain vinkkejä, niin pistäkö tonne alas, mitä kannattaisi pelata täällä. Fortti ei rupea kyllä pelaamaan, mutta no ihan sama, mä ehkä kokeilla se joskus. Joo, mennään seuraavaan. Tietokoneessa on aina ollut meikän lempivehje. 99 taidettiin saa ensimmäinen tietokone, ja sieltä lähti oikeastaan ollut semmosia niitä tietokonemiehiä, vaikka en mä edes hirveesti pelaa. Mitähän mä viime aikoina on pelannut tietokoneella Left 4 Dead, Ville ja muutaman muun kaverin kanssa. Sitten kärsmoodia on tullut pelattua, ja sitten Skyrimia tässä viime aikoina. Ja nyt Ville just tuossa mainitti RuneScapeista, jolla oli tullut joku uusi versio, niin voisikaan sitäkin koittaa, kun sitä tuli ihan kautta silloin 15 vuotta sitten Patreon kanssa ja muiden kavereiden. Tässä oli muutama peli, mitä mä pelailen. Jos teillä on jotain hyviä pelejä, niin pistäkää tuohon alas viestiä, niin voisin kokeilla niitä. Ja vois vaikka joskus tehdä joku pelitesti, vaikka ihan läpää. Ei mulla ollut muuta. Palataan. Moi!